Mä tutustuin itse hänen työhönsä ensimmäisen kerran 10 vuotta sitten armeijassa. Sairastuvalla luin siellä Juokse poika, juokse kirjan varmaan 5-8 tunnin aikana. Se oli niin hyvä, että en pystynyt lopettamaan ennen kuin se oli valmis. Hän on täällä tänään, Nicky Cruz ja hänen vaimonsa Gloria Cruz. Tervetuloa, welcome Nicky and Gloria. Thanks for being here. It's an honor. Ja pyytäisinkin lavalle tulkki Mika ja Nicky Cruz. Olkaa hyvä. Okay, all the people down there. Kaikki siellä alasalissa olevat. I'm sorry that you had to see my beautiful face here. Olen pahoillani, että joudutte katselemaan minun kaunista kasvuani vain televisioruudun välityksellä. And I know some of the people standing on the whole rock. Ja tiedätte, monet, jotka olette seisotte siellä parasta aikaa. Don't judge me, please. Älkää tuomitko minua. This guy, Pastor Mika, is taller than me. Pastori Mika on minua pidempi. In both ways. Molempiin suuntiin. I'm so happy to be here. On suuri ilo olla täällä. I know that many people have been in so many interviews and then asked me if this is my last trip to Finland. Olen ollut monissa haastatteluissa minulta kysytty, että onko tämä tosiaan minun viimeinen matka Suomeen. I did choose your country because I fell in love with your country the first time I came. Ja todella valitsin tämän maan, koska tämä oli maa, johonka rakastuin ensimmäisellä kerralla, kun tulin tänne. And I know that it's going to be very tough because the next time when I come it's going to be vacation, not to preach. Ja tiedän, että tämä on vähän vaikeaa, että seuraavan kerran kun tulen Suomeen, niin tulen tänne vain lomalle, en saarnaamaan. There's so many white people here, I don't know what to do. Täällä on niin paljon valkoisia ihmisiä, että en tiedä oikein, että kuinka olla teidän kanssa. Enjoy your sunshine because you need a suntan. Ja nauttikaa nyt hyvät ihmiset auringosta, koska te todella tarvitsette pikkasen väriä kasvoille. I don't need a suntan, I was born with one. Minä haluaisin kertoa teille sitä lämmöstä, jota on. Well, let me get serious at this moment. Vakavoidutaan hetki. This is the most painful moment for myself. Minulle tämä on kaikista tuskallisin hetki. For many of you, this is the first time that you heard my life story. Voi olla, että tämä on sinulle ensimmäinen kerta, kun kuulet minun elämäni tarinan. For me, there have been thousands of times. Minä olen sen kertonut tuhansia ja tuhansia kertoja. And many times when I know that I'm going to give my life story, Ja monta kertaa kun tiedän, että tulen jakamaan taas minun elämän storini, I'll be honest to you. olen rehellinen teille. It hurt me. I struggle with that. Se on vaikea minulle, se satuttaa minua. I have to ask the Holy Spirit to help me. Minun täytyy pyytää, että Pyhä Henki auttaa minua. I know what is the power of the microphone and being by myself and with the interpreter. Tiedän, että se voima, joka minussa on, tai mikrofonissa tai tulkissa on, at the same time to communicate something that happened in the past. ja se, että me pystymme jakamaan jotakin, jota tapahtui menneisyydessä. There have been books, there have been magazines, movies and television special about my life. On ollut kirjoja, lehtiartikkeleita, elokuvia, televisiosarjoja minun elämästäni. But there's one thing that I know. Mutta on yksi asia, joka minä tiedän. That have never really have made any impression in my life or feeling big or whatever. Tämä ei koskaan saanut aikaan minussa semmoista suuruuden tunnetta tai isouden tunnetta. It's so embarrassing
because the past, it was ugly. Se on jollakin tavalla hävettävää, koska se oli rumaa se menneisyys. You can tell that I come from some place in this planet. Tiedät, että minä tulen joltakin suurin piirtein osa-alueelta tältä planeetalta. I was born in Puerto Rico, Synnyin Puerto Ricossa. raised in New York City. Kasvoin New Yorkin But kaupungissa. I never thought that I'm gonna go through what I went through in my life. Mutta en koskaan ajatellut, että joutuisin käymään läpi niitä asioita elämässäni, joita kävin läpi. One of the things that I want to start it and try to go as fast as I can Yksi osa-alue, joka haluaisin päästä läpi mahdollisimman nopeasti, is about my childhood. on se osuus minun lapsuudestani. I didn't know God because I wasn't born. Minä en tuntenut Jumalaa, koska en syntynyt sellaiseen tilanteeseen. Unfortunately, my parents, they didn't know who Jesus Christ was. Minun vanhempani eivät valitettavasti tunteneet Jeesusta, Kristusta. So that means I never asked permission where God gonna place me, what kind of wounds He gonna place me. Ja minä en tiennyt, että minkälaisia sattumuksia tai minkälaisia haavoja minä tulisin saamaan. Yet when I came into the worst of the livings, Kun tulin tähän kaikkein pahimpaan elämäntilanteeseen, I never knew that God placed me in the wounds of a witch. minä en tiennyt, että Jumala oli laittanut minut noidan kohtuun sisälle, Which is my mother. minun äitini. I never thought that the blood that is running through my arms or through my veins, it was the blood of my father, a satanic priest. En tiennyt, että se veri, joka minun suonissani virtaa, on isäni verta, joka oli saatanallinen ylipappi. I could never deny my roots. En voi koskaan kieltää minun se mistä olen tullut. I don't know why I was placed in the rat hole of hell. En tiedä, minkä takia minut laitettiin sinne helvetin rotan loppuun. That there is a curse. On olemassa sellainen kirous. That my family gonna have embraced a curse. Minun perheeni oli vastaanottanut kirouksen. That I was born a loser. Että minä synnyin loseriksi, Do I epäonnistuneeksi, wanna finish like a loser? joka alkaisi elää tämmöisen häviäjän elämää. Do I wanna die very young without knowing love or God? Halusinko sellaista elämää? Halusinko elää ilman rakkautta ja tuntematta Jumalaa? Why did my mother went after me? Minkä takia minun äitini alkoi vainota minua? Why she hate me? Minkä takia hän vihasi minua? Why I became the opposite because I began to hate her? Minkä takia se, miksi minusta tuli vastakohta kuin joku hyvä lapsi, oli se, että minä aloin vihaamaan äitiäni. Mother supposed to love the child. Äidin tehtävänä on rakastaa lastaan. I didn't experience things like that. Minä en kokenut sitä omassa elämässäni. It's embarrassing for me. Minusta on hävettävää. My mother never kissed me, I never kissed my mother. Minun äitini ei koskaan suudellut minua, enkä minä koskaan suudellut äitiä. And there was no expression of love. Ei ollut minkään näköistä rakkauden välittämistä. The only thing that she did was beat me unmercifully. Ainoa mitä hän teki minun elämässäni oli, että hän hakkasi minua ja hakkasi minua armottomasti. And last night I talked about the heaviness what she did to me. Eilen illalla toissailtana puhuin jotakin siitä pahuudesta, jota sain kokea äidistäni. I was in the age of innocence. Ja minä olin siinä viattomuuden iässä. I was defenseless. Minulla ei ollut I puolustuskeinoja. was a little boy. Minä olin pieni poika. Everything to me, it was beautiful. Kaikki minusta oli kaunista. I never saw my mother as a demon or as a devil. Minä en koskaan nähnyt äitiäni jollakin demonisena henkenä tai sielunvihollisen vallassa olevana. But there is my mother. Mutta hän oli minun äitini. Beat me and beat me and beat me so many times over. Hän hakkasi minua kerta toisensa jälkeen. And when your mother comes to you, Ja kun äiti tulee sinun luoksesi, after she has completely, physically hurt me so much, sen jälkeen kun hän oli fyysisesti hakannut minua and locked me in this room, ja lukitsee minut huoneeseen,
And don't give me food or water for 2 or 3 days. Eikä anna minulle ruokaa tai vettä 2 tai 3 päivään. And then I was begging for my mother to give me some water, some food. Ja minä kerjään äidiltäni vettä tai ruokaa. When my lip was broken, split. Kun minun huuleni oli haljennut. My nose broken. Minun nenäni murtunut. 2 of my ribs broken. 2 kylkiluuta murtunut. The physical pain was unbelievable. Fyysinen kipu, jota tunsin, oli käsittämätöntä. And here I'm begging my mother. Ja nyt minä kerjään äidiltäni. And the last time that she beat me, ja viime kerran sen jälkeen, kun hän I was hakkasi 9 years old. minä olin 9-vuotias. And that was the last time she beat me. Ja se oli viimeinen kerta, kun hän hakkasi minua. How did you feel? Miltä sinusta tuntuisi? That you walk in just into the living room. Sinä kuljet sinne olohuoneeseen. There are few ladies, they are talking to my mother. Siellä on muutamia naisia, jotka keskustelevat äitini kanssa. And I just walk in just like a child. Ja minä kuljen sinne sisälle ihan niin kuin kuka tahansa lapsi kulkisi. Out of the blue sky. Ihan sieltä yhtäkkiä My ennalta mother arvaamatta. stopped me when I was running into. Äitini pysäyttää minut, kun olin juoksemassa sinne. And she grabbed me by my 2 little arms. Ja hän ottaa minun 2 kädestä kiinni. I was scared of her. Minua pelotti. Every time I see her, I was so afraid. Aina kun näin äitini, minua pelotti. And this time she grabbed me. Tällä kertaa hän otti minusta kiinni. And she tried to force me to look at her face. Ja hän yritti pakottaa minua katsomaan hänen kasvojaan. I don't want to look at her face. Eikä minä halunnut katsoa hänen I kasvojaan. was shaking, I was trembling, I was crying already. Minä itkin ja tärisin ja vapisin. And there she forced me. Mutta silloin hän pakotti minut I katselemaan. said, look at my eyes. Hän sanoi, katso minun silmiini. And then I have no other alternative. Eikä minulla ollut mitään muuta vaihtoehtoa. I raised my eyes and I looked at the eyes of my mother. Nostin katseeni ja katsoin äitini kasvoja. What I saw, it was so scary. Mitä näin oli hyvin pelottavaa. The eyes that I saw, Ne silmät, jotka näin, it wasn't the eyes of a human being. ne ei ollut ihmisen silmät. The eye that I saw, Se silmät, jotka näin, it was dark orange. ne olivat tumman punaiset, oranssit. And then when she opened her mouth, Ja silloin kun hän avasi suunsa, her tongue was like a sword that penetrated. hänen kielensä oli niin kuin She miekka, joka destroyed lävisi. me emotionally and psychologically. Hän tuhosi minut sielun ja tunteiden maailmasta. The words that she told me cut me. Ne sanat, jotka hän kertoi minulle, sanoi minulle, ne rikkoivat And minua. there she said this to me. Siellä hän sanoi minulle näin. Get out of my life. Lähde pois minun Do elämästäni. you know I never love you? Tiesitkö, että en ole koskaan rakastanut sinua? I curse the day that I brought you into this world. Minä kiroan sen päivän, jolloin sinä synnyit. Get out of my life. Lähde pois minun elämästäni. You are son of the devil. Sinä olet saatanan lapsi. You are failure. Sinä olet epäonnistunut. You ugly. Sinä olet ruma. That's not true. Vaikka se ei pitänytkään paikkaansa. That is a lie from hell. Ja se on helvetistä syntynyt vale. Minähän olen komea. My mother was a false prophet. Ja minun äitini oli huono profeetta, väärä profeetta. Because look at me. Katsotaan nyt minun kasvoja. You know, I have to be honest. I wasn't the only one in the family. Minun täytyy olla rehellinen. Minä en ollut ainoa lapsi siinä perheessä. I have a big, large family. Minulla on tavattoman suuri perhe. 17 brothers and one sister. 17 veljeä ja 1 sisko. Oh, my father was so romantic. Minun isäni oli niin romanttinen. Do you know that my father never gave my mother a break? Etkö minun isäni ei antanut äidille koskaan taukoa? Please give my mother 24 months to recuperate. Pitäisi antaa 2 vuotta aina lasten välissä, mutta isäni ei antanut. 18 months. 18 kuukautta, se oli hyvä.
14 months, 14 kuukautta väliä, 12 months, 12 kuukautta edessä. every 11 months. Joka 11 kuukausi. There's a baby coming out. There it is. Syntyy uusi vauva. 11 kuukauden välein. Welcome, my brother. Tervetuloa veljeni. Welcome, Cello. Tervetuloa Cello. Welcome, Rafi. Tervetuloa Rafi. Welcome, Frank. Tervetuloa We Frank. all gonna go to hell together with my father and my mother. Kaikki ollaan menossa helvettiin isän ja äidin kanssa. If that is romantic, Jos se on romanttista. no. Ei. That day when my mother said those words, Sinä päivänä kun äitini sanoi nämä sanat minulle, I prefer that she killed me. olisin toivonut, että hän olisi tappanut minut. And I still want to say this. Ja siitä huolimatta haluan sanoa tämän. I really don't know why my mother didn't kill me. Edelleenkään en tiedä, miksi äitini ei tappanut minua. I wonder why when I was in the games, I went through showers of bullets and I didn't get killed. Minä ihmettelin, kun olin jengeissä mukana ja jouduin kulkemaan luotisateen läpi, että minä en kuollut. So you know why? Tiedätkö mitä? You know why the devil could not kill me? Tiedätkö, miksi minä en koskaan kuollut? Because I was born to serve the Lord and the devil cannot kill me at all. Koska minä pystyn palvelemaan Jumalaa ja sielunvihollisella ei ole valtaa minun elämäni yllä. Regardless from where I came from. Huolimatta mistä olen tullut. And here I found myself in the moments of decision. Ja tässä olin tämän päätöstilanteen edessä. I tried to kill myself when I was 9 years old. Yritin tappaa itseni 9-vuotiaana. That day when my mother told me that she didn't love me anymore. Sinä päivänä kun äitini sanoi, että hän ei rakastanut minua. I went through the commotion, I went through the action. Minä menin sen kommotion läpi. I took a rope Minä otin narua and I just put it around my neck. ja kiersin sen narun kaulani Tied ympäri. it very tight. Laitoin sen tiukalle And I tried climbing a mango tree. ja kiipesin puuhun. And with the other end, I tied it to the branch. Laitoin toisen pään siitä narusta kiinni oksaan. And I put my hand just like this to settle the way down Ja and kill myself. nostin käteni, että olisin valmis hyppäämään ja tappamaan I itseni. was just 9 years old. Ja olin 9-vuotias. And this is the way I felt. Ja tämä oli se tunne, joka minulla oli. Lonely and unwanted. Yksinäinen ja sellainen, jota ei And the haluttu. best thing, Ja parasta it was to just say goodbye to this world. olisi, jos voisin sanoa näkemiin tälle maailmalle. And when I was just ready to jump, Ja kun olin valmis it hyppäämään was my brother. minun veljeni kanssa, My brother started screaming, veljeni alkoi siinä vaiheessa huutamaan. don't do it. Älä tee sitä. And there I was crying because I knew this is going to be my last goodbye. Ja minä aloin itkemään siellä mangopuussa, kun minä tiesin, että tämä on viimeinen näkemiin. Hyvästi. I don't know how he did it. En tiedä, miten hän onnistui. My brother wasn't a psychologist or either a psychiatrist. Minun veljeni ei ollut psykologi eikä He psykiatri. was just talking and talking to me. Hän puhui ja puhui minulle. And yet he was climbing the tree Ja samalla hän kiipesi siihen until puuhun. he got close to me. Kun hän tuli lähelle, She grabbed me, hän otti kiinni minusta, hugged me, halasi minua, started crying so hard. alkoi itkemään. Don't do it. Älä tee sitä. Please. Älä tee sitä. I hugged my brother Halasin veljiäni, and I kissed him. suutelin häntä. And with my 2 little hands, I dried my tears. Ja kahdella kädelläni pyyhin kyyneleet. And I told my brother this. Ja kerran veljelleni tämän. I hate her. Minä vihaan I hate äitiä. her guts. Minä vihaan häntä. She's not a human being. Hän ei ole ihminen. I'm gonna get out of her life. Haluan pois hänen elämästään. She never gonna see me again. Hän ei tule koskaan näkemään minua enää. And that day, Sinä päivänä I swear minä that I vannoin, will never cry again.
etten koskaan enää itkisi. That I will never love again. En koskaan rakastaisi. And that it was the way that I wrote my life. Ja tämä oli se asia, jota minä I changed completely. Muutuin sinä päivänä. I mean, I changed so fast. Minä muutuin niin nopeasti. Something died inside of me. Jokin kuoli minussa. And this is what the truth. Ja tämä on totuus. I did die. Minä kuolin. I died when I was 9 years old. Minä kuolin 9-vuotiaana. I just wanted to be buried maybe when I was 18 or 19 years old, if I lived that long. Halusin, että minut haudattaisiin 18 tai 19-vuotiaana, jos eläisin niin And here pitkään. I'm in New York City. Keskellä New Yorkin kaupunkia. Now I have a new family. Minulla olikin yhtäkkiä uusi This perhe. family is called the Gangs. Tämän perheen nimi oli Jengi. Many of us come from a terrible background. Monet meistä oli tullut hirveän vaikeista taustoista. From the girls, from the guys. Sekä tytöt että pojat. If you began to know what happened to them, Jos tietäisit, mitä heille oli tapahtunut, their background, heidän taustansa, it is the most painful, the most ugly thing that you can imagine. se oli ruminta ja kamalinta taustaa, jota voit kuvitella. But we fought together. Mutta me löysimme toisemme. We were ready to die together. Olimme valmiit kuolemaan Fight yhdessä, together. tappelemaan yhdessä, Protect one another. suojelemaan toinen If toisiamme. they kill one, we're gonna kill two. Jos he tappavat yhden meistä, me tapetaan 2 heistä. When the leader tells you, if somebody hurt you, we're gonna hurt them back. Sinun johtajasi sanoo sinulle, että jos joku satuttaa sinua, niin me satutetaan heitä takaisin. You don't have to worry anymore. Sinun ei tarvitse enää pelätä mitään. And here is my life. Tässä on minun elämäni. An endless movie. Tämän loppumaton elokuva Going crazy. oli tulossa hulluksi. Going wild. Menossa villiksi. I didn't have no feeling. Minulla ei ollut I tunteita. didn't care for nobody. Minä en pelännyt ketään. I wasn't afraid of death. Minä en pelännyt I kuolemaa. wasn't afraid of another man. Minä en pelännyt muita I miehiä. wasn't a suicidal run in my life. Minä olin elämässäni sellaisella itsemurhan And juoksulla. that's the most dangerous type of thing. Ja se on kaikista vaarallisinta elämää. That's when you got to get inside of the criminal mind. Silloin sinä pääset semmoisen rikollisen mielen sisälle. That's when you have to get in and crawl inside of what kind of person can do this. Ja silloin sinä pystyt löytämään sen vastauksen, että minkälainen ihminen pystyisi tällaisiin kauheuksiin. But I experienced something painful. Minä koin jotakin hyvin satuttavaa, When I heard this person kun satutin ihmistä. and I left him there on the sidewalk. Jätin hänet sinne jalkakäytävälle. It was a violent moment in my life. Very violent. Se oli hyvin väkivaltainen hetki elämässäni. And I heard this person. Satutin tätä ihmistä. And the person could not get down or come down with all the time I hit him with the gun on his face. Tämä ihminen ei pystynyt väistelemään minun iskujani. And my face was full of blood and my hair and my clothes. Minun kasvoni, hiukseni ja vaatteeni olivat yltäpäältä veressä. And I was with 3 of my friends Oli 3 ystäväni kanssa from the gangs. jengeistä. And I remember when I came to my room. Muistan, kun tulin sinne huoneeseen. And I hate that room. Ja minä vihasin sitä huonetta. When I was with the gang, Kun olin jengin kanssa, I changed personality. minä muutuin, minun There persoonallisuuteni was nothing muuttui. wrong. Ei ollut mitään vaikeata siinä. Then thought that was the toughest, the stronger guy. Me ajattelimme, että minä olin kaikista vahvoin henkilö. But when I was in that little room, Mutta kun olin siinä pienessä huoneessa, a little tiny bed, pieni sänky, a little table, pieni pöytä and 2 chairs, ja 2 tuolia. and a mirror right there, a little mirror in front, and a sink in the bottom. Ja siellä oli pieni peili ja pieni lavuaari. Those 4 walls, 4 seinää ympärilläni. it was my home. Se oli minun kotini. Those 4 walls 4 seinää. can speak about my hate.
Ne puhuivat minun Can vihastani. speak about my loneliness. Se pystyvät kertomaan minun When yksinäisyydestäni. there I am about 3 o'clock in the morning, Kun minä avasin silmäni 3 aikaan aamuyöstä, you can feel it. saatoin tuntea sen seinistä. You can feel this seductive lady walking into my room, Saatoin kokea, kuinka tämä nainen tulee huoneeseeni. crawl inside of my chest. Pääsi sisälle minun rintakehään He pressed me, ja alkoi puhua minulle, hurt me, satuttaa minua. and squeezed my heart. Minä puristin sydäntäni. And you can feel so miserable. Saatat kokea olevasi niin I could not vihainen. sleep at all. En pystynyt nukkumaan öisin. My background, my life, it was following me all over. Minun elämäni, minun taustani, kaikki olivat johtaneet tähän hetkeen. And I used to scream. Minä kiljuin. And I used to hear the voice of my mother. Ja saatoin kuulla myöskin oman äitini äänen. And flashback in that childhood. Ja niitä muistikuvia lapsuudestani. And sometimes when I look at that mirror when I was brushing my teeth. Ja joskus kun harjasin hampaita ja katselin itseäni peilistä. And I raised my eyes and looking at that mirror. Ja minun silmäni kohtasivat I silmät could siinä. see my mother laughing. Minä saatoin nähdä, kuinka äiti peilistä nauroi I minulle. believe what she told me. Minä uskoin sen, mitä hän sanoi minulle. You were son of the devil. Sinä olet saatanan lapsi. And let me tell you something. Kerro sinulle jotain. The most painful type of thing for me when I lost my best friend. Kaikista vaikein aika minulle oli, kun menetin parhaan ystäväni. He died on my arms. Hän kuoli käsivarsilleni. And there's nothing I can do for him. Enkä voinut tehdä mitään hänen hyväkseen. He was 17 years old. Hän oli 17-vuotias. And there was nothing but hole on his chest. Hänellä oli reikä tässä rintakehässä. And blood was coming out like a fountain. Ja sieltä verta pumppasi hänen rintakehästään niin kuin vesilähteestä. And when I just tore off his leather jacket, Kun minä otin hänen nahkatakkinsa, he was gasping for air. hän alkoi yrittää vetää henkeä. I was on my knees. Olin polvillani, I was breathing heavily. hengitin I hyvin hardly raskaasti. can see. En pystynyt melkein näkemään mitään. And there I remember that I just put his head all the way against my chest. Siinä muistan, kun nostin hänen päänsä minun rintakehäni vasten. And I started screaming at him. Ja minä huusin hänelle. You cannot do this to me. Et voi tehdä näin minulle. You don't want to die on me. Et kuole minun edessäni. I'm going to take you to the hospital. Minä vien sinut sairaalaan. You're going to make it. Sinä kyllä selviät tästä. You want to make it. Sinä selviät tästä. Be strong. Ole vahva. You know we are together. Me ollaan yhdessä. And then he tried to put his hands right in the back of my neck. Hän yritti laittaa kättään minun pääni taakse. And I noticed that his hand just fall. Ja huomasin, kuinka hänen kätensä tipahti voimattomana. He was gone. Hän oli mennyt. I wanted to cry, but I couldn't. Halusin itkeä, mutta en pystynyt. I wanted to drop some tears on his face so he can tell that I do have feeling as a friend. Halusin, että hän olisi kokenut kasvoillaan minun kyyneleitäni, että olisi voinut kokea, että hän oli minun ystäväni ja merkitsi minulle paljon. I could not find myself to say I love you, Manny. En voinut sanoa hänelle, että rakastan sinua, Manny. I could not do it. En pystynyt sanomaan sitä. I could not say love. En pystynyt sanomaan I sanaa could not rakkaus. cry. En pystynyt itkemään. I cannot drop those tears on his face so he knows that I got some feeling. En voinut vuodattaa kyyneleitä hänen kasvoilleen, että hän olisi voinut tietää, että minulla oli tunteita. That was to me the worst time. Tämä oli kauheinta aikaa elämässäni. That I have a brush with death. Kun olin joutunut kuoleman kanssa tekemisiin. It took the life of my best friend. Vei minun ystäväni elämän. And I went crazy. Ja minä aloin mennä hulluksi. And I went deeper into crime.
Ja minä menin syvemmälle rikollisuuteen. I want to die. Halusin kuolla. I am not going to go back to jail. En halua mennä takaisin vankilaan. If I got into any ambush with the enemy gangs, Mutta halusin mennä mihinkä tahansa tilanteeseen. I'm going to take that gun and I'm going to take as many I can. Halusin viedä mukanani kuolemaan niin paljon kuin If pystyn. the police try to stop me, Poliisi jos yritti I'm going to walk straight into that gun and let that policeman blow me away. Mä olisin mennyt suoraan poliisin eteen I ja already have made up my mind. minä olin menossa sekaisin mielessä. That's the way I thought. Se oli tapa, jolla minä ajattelin. But I thank God. Minä kiitän Jumalaa. I really thank Jesus Christ. Minä kiitän Jeesusta I Kristusta. believe in the Holy Spirit. Minä uskon Pyhän Henkeen. I believe that the Holy Spirit is in action, is active. Minä uskon, että Pyhä Henki on aktiivinen ja tekee I jatkuvasti believe työtä. that the eyes of God is looking at this earth. Minä uskon, että Jumalan silmät tarkkaavat tätä He maata. knows how you feel. Hän tietää, mitä sinusta He tuntuu. knew how I felt. Hän tiesi, mitä minä ajattelin. And here he knew my battle. Hän tiesi ja osasi avata minun He elämäni. knew that I was unwanted. Hän tiesi, että minä olin semmoinen, jota He ei knew haluttu. that I never experienced love. Hän tiesi, että en koskaan ollut kokenut rakkautta. How in the world Kuinka ihmeessä the Spirit of the Lord Herran henki grabbed this man, ottaa kiinni miehestä. and this man began to feel a burden to come to New York City. Ja tämä mies alkaa tuntea taakkaa tulla New Yorkin kaupunkiin. And this man was possessed by a compassion Ja tämä mies oli täynnä myötätuntoa to come to New York, tulla New Yorkiin, to be killed in New York. jotta hänet voisi tappaa New Yorkissa. This guy, he was a country preacher. Tämä oli maalaissaarnaaja. He lived in a little town, Hän asui pienessä kaupungissa, very little town. hyvin pienessä kaupungissa. He was a hillbilly, a hick. Hän oli semmonen maalaisjuntti. He never been in a big city. Hän ei koskaan ollut käynyt suuressa kaupungissa. How in the world God gonna take this country preacher, Kuinka oli mahdollista, että Jumala ottaisi tämmöisen maalaissaarnaajan, tell him to come to New York käskee hänen tulla New Yorkiin to talk to the gangs? puhumaan jengeille siellä. And here is that country preacher Ja täällä se tulee, se maalaisjunttisaarnaaja. from that little town Siellä suoraan kaupunkiin. where they have more cows than human beings. Semmoisesta kaupungissa, jossa oli enemmän lehmiä kuin ihmisiä. Walking into the police station Kulkee sisälle poliisiasemalle and tell the police, ja kertoo poliisille. I want to conduct a street meeting with this gang called the Mammals. Minä haluan pitää katukokouksen Mau jengin kanssa. The captain look at him. Kapteeni katsoo häntä. Are you crazy? Oletko hullu? Do you know those guys? Tiedätkö sinä nämä kaverit? Sir, you don't want to have a break. You will not have a chance. Sinulla ei ole minkäännäköisiä mahdollisuuksia. They're going to kill you in second. He tappavat sinut muutaman sekunnin sisällä. Who's going to go with you? Kuka menee sinun kanssasi sinne? What do you expect from a Pentecostal preacher? Ei sellaisia kannattaisi kysyä helluntai-saarnaajalta. God going to be with me. Jumala menee minun kanssani. The captain told him he better go with you because we are not going with you at all. Kapteeni sanoo, no hänen on parasta mennä sinun kanssasi, koska me ei tulla sun kanssa. Do you know that they're going to kill you? Tiedätkö, että he tulevat tappamaan sinua? We don't go to that neighborhood. Me ei mennä siihen lähiöön. Nobody walk into that neighborhood. Ei kukaan kuljeskele sinne lähiöön. Frankenstein and Dracula, they're afraid to walk in that neighborhood. Frankensteinilla ja Draculalla olisi pelottavaa mennä sinne. Are you gonna go? Ja sinä haluat mennä sinne. He came. Hän tuli. It was a shock for the community. Se oli shokki sille koko yhteisölle, lähiölle. I was with my girlfriend. Minä olin tyttöystäväni kanssa. No Gloria. Ei ollut Gloria vielä silloin. She's a holy lady. Hän on pyhä. The other one, she wasn't holy. Tämä toinen tyttöystävä ei ollut pyhä. From the gangs. Hän oli jengeistä. And I saw these people running. Ja minä näin, kun ihmiset alkoi juoksemaan. And then
run about 3 blocks and then stop and I say, what in the world is going on? He juoksivat noin 3 korttelin verran ja sitten ne pysähtyivät ja minä rupesin miettimään, että mitä siellä oikein tapahtuu. I told my girlfriend, come on, let's go and see what happened. Ja sanoin tyttöystävälle, että mennään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. She looked at me. Hän katsoi minua. She told me, for what? Ja hän kysyi, miksi? You know, Nicky, somebody got killed. Totta kai sä tiedät, Nicky, siellä on joku on tapettu. That's the only time people get so excited in New York. Se on ainoa hetki, jolloin New Yorkilaiset innostuvat jostakin, kun joku on tapettu. I said, no, you come with me. Ja sanoin, että ei tule sinä kanssani nyt. She don't want to come. Hän ei halunnut tulla. When you are the leader, Ja kun sinä olet, you know that the guy who's going to join the gangs, they're going to have to go through the initiations and all of that. jos sinä olet jengiläinen, niin sinä tiedät, että semmoisen ihminen, joka haluaa tulla mukaan jengiin, hänen täytyy käydä semmoisen selviytymisriitin läpi. You go to the guy and you say, when I tell you come, you come. You understand? Menee sen kaverin luokse, joka sanoo, että kun mä sanon, että sun pitää tulla, niin sun pitää tulla, ymmärrätkö? And when I tell you go, Ja kun mä sanon, että mene, you go. sinä menet. I told my girlfriend, Kerron tyttöystävälleni, when I say come, kun minä sanoin, että me mennään, she's already walking straight. hän oli jo siinä vaiheessa matkalla puolivälissä sinne She paikkaan. knew that terminology. Hän tiesi, mitä tällä tarkoitettiin. And we started running. Ja me alettiin juosta. I didn't know what to expect. En tiennyt, mitä odottaa. There was about 300 people there. Siellä oli noin 300 ihmistä. Then I heard this guy screaming. Ja kuulin, kuinka tämä mies kiljuu siellä. God has the power to change your life right now. Jumalalla on voima muuttaa sinun elämäsi juuri nyt. Then when he mentioned God, Kun hän mainitsi sanan Jumala, after cursing, minä aloin kiroamaan. and I screamed at the preacher, Ja minä aloin huutamaan I sen have not saarnaajan. seen the preacher. Minä aloin nähdä sen I saarnaajan. said, you shut up. Sanoin, että ole hiljaa. Don't say a word. Älä sano sanakaan. There's no God. Ei ole Jumalaa. And if you open your mouth, Ja jos avaat vielä you are suusi, dead man. sinä olet kuollut mies. Shut up. Hiljaa. And he did. Ja hän oli hiljaa. And then I started pushing the people. Ja sitten aloin raivaamaan tietä ihmisten lävitse. I want to see this guy. Halusin nähdä tämän kaverin. Who is this guy that have the guts to come to our neighborhood? Kuka on tämä äijä, jolla on sisua tulla And meidän there läpi? was Ja siinä hän seisoi. David Wilkerson, David Wilkerson, the preacher. saarnamies. I look at him Katson häntä and I say, you ja sanon sinä. should see him. Olisit nähnyt hänet. You should see Dave. Olisit nähnyt David. He was so skinny, like a spaghetti. Hän oli niin laiha kuin spagetti. Then you try to suck him out and you couldn't. Ja sitten yritin katsoa häntä, eikä hän ei pystynyt. He got very thick glasses. Yritin katsoa silmiin, mutta ei voinut, koska hän oli niin paksut So I silmälasit. tried to look at his eyes. Yritin katsoa I silmiin, couldn't. enkä His pysty. eyes was going up, down, well, no, I was going like this. I was Koska hänen very silmänsä distant. siinä pillisti silmälasien takana. The guy who gave that Wilkerson the haircut, it was nothing but a butcher. Ja se kaveri, joka oli antanut David Wilkersonille hiustenleikkuun edellisellä viikolla, hänen on täytynyt olla teurastaja. God had committed a mistake. Jumala oli tehnyt varmasti virheen. Look what he has sent to the gangs. Kato, kenet hän on lähettänyt jengien This keskuuteen. man right now is in the midst of hell. Hän seisoo täällä keskellä helvettiä. And I went after him Ja menin hänen luokseen. and I spit at him. Sylkäisin häntä. And I called him every ex-name in the book. Ja kutsuin häntä kaikilla niillä nimityksillä, mitä ei saisi sanoa ääneen. I humiliated him. Tein hänet naurun alaiseksi. And I remember that I said, if anybody moves to do something, we're going to kill you. Jos Jumala koskaan kehottaa sinua tekemään jotakin, Nobody going to interfere between David Wilkerson and myself. kukaan ei tullut minun ja David Wilkersonin väliin. And you know what? Tiedätkö mitä? He was nervous. Häntä pelotti. He didn't say nothing.
Hän ei sanonut mitään. Until I got so close and I spit at his face. Kun tulin hänen niin lähelle häntä, että pystyin sylkäsemään häntä kasvoihin. And out of the blue sky, Ja aivan täysin ilman mitään. I saw this with my own eyes. Näin Davidin omilla silmillä. I saw this. He changed. Minä näin, kun hän muuttui silmieni edessä. And he began to raise his voice. Ja hän alkoi korottaa ääntään. And he began to scream at me. Ja hän alkoi huutamaan minulle. Nicky, Ja sanoin, Nicky, I came here to give you a message from heaven. minä tulin tänne tuomaan taivaasta sinulle viestin. Jesus loves you, Nicky. Jeesus rakastaa sinua, Nicky. And Nicky, if you want to kill me, Ja Nicky, jos sinä haluat go tappaa ahead, minut, kill me. siitä vaan, anna mennä. Do it. Tee se. Do it in front of these people. Tee se kaikkien näiden ihmisten. And I know you can do it. Go ahead. Tiedän, että pystyt sen tekemään, tee se. And I said, what's the matter with this guy? Minä mietin, että mikä tätä kaveria vaivaa. Nicky, Nicky, you can kill me and cut me in 1,000 pieces. sinä voit tappaa minut ja leikata minut 1000 osaan. You can throw them right there on the streets. Ja voit levittää 1000 palaa kaduille. Every little piece Ja jokainen pieni osa will minusta cry out to you tulee huutamaan sinulle, that Jesus loves you, Nicky. että Jeesus rakastaa sinua, Nicky. You cannot kill love. Sinä et voi tappaa rakkautta. God is love. Jumala on rakkaus. He gonna hunt you every place you gonna go. Hän tulee ajamaan sinua takaa minne tahansa sinä menisit. I say you go to hell. Minä sanoin, että mene äijä helvettiin. And I took my girl and I walked away from there. Otin tyttöystäväni ja me lähdettiin pois. But you know something? Mutta tiedätkö jotain? Those 4 walls that I'm talking about, Ne 4 seinää, josta äsken that you mainitsin, can feel the power of Satan. josta saattoi kokea sielunvihollisen Now saatanan those voiman. walls have changed. Nämä seinät oli I muuttuneet. could not sleep now. Minä en pystynyt It was nukkumaan. getting Se worse. oli meni koko ajan pahemmaksi. Everything was Jesus love you, Jesus love you, Jesus love you, Ne Jesus seinät love alkoi you. huutamaan, Jeesus rakastaa sinua, Jeesus rakastaa sinua, Jeesus rakastaa sinua. And the face of the preacher, I can see it saying, Jesus love you, Nicky. Ja peilistä näkyy saarnaajan kasvot, jotka huutavat, Jeesus rakastaa sinua, Every morning, Nicky. every afternoon, every evening, everything in my head, Jesus love you, Jesus love you. Joka aamu, joka iltapäivä, joka ilta, kaikki minun päässäni huutaa, Jeesus rakastaa, Jeesus rakastaa, 2 viikon ajan. I went to hear the preacher. Minä menin sitten kuuntelemaan sitä saarnaajaa. I went to sum it up. Menin paikalle. I didn't want to go by myself, so I took 75 guys for protection. En halunnut mennä yksin, joten otin turvallisuusjengiksi mukaan 75 muuta tyyppiä. What a tough guy, huh? Aikamoinen kovis. To listen to a skinny preacher. 75 turvamiestä kuuntelemaan laihaa pastoria. And my gun was loaded with bullets. Ja minun aseeni oli ladattu valmiiksi. And when I walked in, Ja kun minä tulin sisälle, David Wilkerson was naive. David Wilkerson oli niin naivi. There was 12 different gangs there. Siellä oli 12 eri jengiä paikalla. And their enemies. Ja ne oli kaikki keskenään vihollisia. That is too naive from Wilkerson. Ja tämä oli täysin lapsellista David Wilkersonin There tehdä. are 2,000 people there. 2000 ihmistä siellä. And this girl, beautiful Puerto Rican girl, she starts singing a song. Ja tämä kaunis puertorikolainen tyttö alkaa laulamaan siellä lavalla. We didn't know that was a religion or a Christian place. Me ei tiedetty, että oliko se hengellinen kirkko tai hengellinen paikka. So we start boogie dancing all over the place. Mutta me alettiin tanssimaan siellä. Challenging her, come on, try this, this is gonna be good to you. Ja haastettiin häntä, että kokeile tätä, ota tästä näin, kokeile tätä, tää on hyvä. The girl could not handle it. Tyttö ei pystynyt, She didn't finish. hän ei pystynyt suoriutumaan She dropped the laulusta. microphone. Hän tiputti mikrofonin. Wilkerson lost control of the crowd. Ja Wilkerson menetti yleisön kontrollin. Then he bent down, picked up the microphone. Hän meni sinne alas ja otti mikrofonin And ylös. you will not believe what he did. Etkä voi uskoa sitä, mitä hän teki. You got to be crazy. Hän täytyy olla hullu. You got to be stupid. Täytyy olla hölmö. He said, I want 5 guys from the man house to collect the offering.
Hän sanoi, että haluan 5 kaveria maailman jengistä tulla keräämään uhrilahja. I said, what? Mitä? This guy asking a bunch of thieves to collect money? Hän sanoi, että ihanko oikein hän pyytää varkaita keräämään rahaa. This guy is insulting my intelligence. Tämä kaveri loukkaa mun älyäni. Is that the way he wanted? Jos hän haluaa näin, Okay. selvä. Tico. Tiko, Albert Willie. Arvid Willi, Stand up. seisomaan. We're gonna collect this money for this guy. Nyt kerätään uhrit. And Tico said, we're gonna steal the money, huh? Ja Tiko sanoi, että me kerätään se itsellemme, eikö niin? How do you expect me to collect an offering that night? Kuinka saattaa odottaa, että minä keräisin uhrilahjat sinä iltana? Do I want to go to you Menisikö sinun luoksesi with a big smile? suuren hymyn kanssa? Hi. Hei, Will you please give some money for that preacher that is starving and he needs food? olisitko ystävällinen, antaisit vähän rahaa tuolle nälkäiselle pastorille? In the name of God and in the name of love, Jumalan ja rakkauden tähden. put the money here. Laita rahaa tähän. Thank you. Can you see me doing things like this? Pystyisittekö kuvittelemaan minut tekemään sen? No. Ei missään We tapauksessa. were a bunch of savage. Me oltiin We were raakalaisia. screaming and cursing the people. Me huudettiin ja Put kirottiin the niitä money right ihmisiä. now, right here. Rahat tänne nyt! No, that's not enough. Ei ole tarpeeksi vielä. Put more money. Lisää rahaa! People were dropping not only the money, they were dropping the wallets in the basket. Ihmiset ei ainoastaan antaneet rahojaan, ne tiputti lompakkoonsakin sinne. So I'm serious. Ja ihan oikeesti kerrotaan. And then there was something that really got my attention. Sitten oli jotain, joka kiinnitti minun huomioni. This guy, a Puerto Rican guy, tall guy, Puertorikolainen kaveri, pitkä kaveri, big muscle. isot lihakset. He seemed that he do a lot of exercise, Hän näytti, että hän kävi paljon punttisalilla. muscular. Hyvin lihaksikas. He was in the third row, Hän oli 3. rivissä. and I was looking at the guy. Mä kattelin sitä kaveria, I didn't like the guy. eikä pitänyt hänestä. He got an attitude. Hänellä oli asenneongelma. So Tico was there to get the money. Ja Tiko oli keräämässä siltä riviltä rahaa. I said, Tico! Psst. Mä sanoin, että Tiko, No. ei, That guy is mine. toi kaveri kuuluu mulle. He said, okay. Mä sanoin, okei. I went, I said, put the money here. Meni hänen eteen, sanoi, että laita rahat tähän. You know, you know those guys, did you know those guys that they're like this? Tiedätte ne kaverit, jotka näyttää. You tell them, where is the street, and they just go. Kun kysy heiltä, että mihin suuntaan mennään, niin ne vilkaisee, näyttää. And he thought that I'm going to be intimidated by him. Ja hän ajatteli kenties, että minä pelkäisin häntä. And I said, put the money here. Sanoin, että laita rahat sisään. And he did it purposely. Ja hän teki sen tahallaan. He took $1 bill and he dropped it in my basket. Hän otti $1 setelin ja tiputti sen sinne minun koppaan. But I saw that he had a $20 bill. Mutta mä näin, että hänen lompakossa oli $20 seteli. So I took the $1 bill Minä otin sen $1 and I hit it in his chest. ja heitin sen hänen And I told him, I rintansa. don't like you. Sanoin, että mä en tykkää I susta. want you to put that $20 right here in this basket. Minä haluan, että sä annat sen $20 setelin tähän koppaan. The guy got tough. Tämä kaveri nosti vähän rintaansa. He told me, just straight. Ja hän sanoi, että ei kuule käy. You are not telling me what to give. Sinä et kerro mulle, mitä mun pitää antaa. God is the only one who tells me what to give. Jumala on ainoa, joka kertoo I mulle, said, mitä hold pitää on. antaa.
Mä sanoin, odotapa. I don't know what that God are you talking about. Minä en tiedä mistä Jumalasta sä But I'm puhut. down here. Mutta minä oon täällä. And I tell you Ja minä sanon to sulle, put that money right here. että laitat sen $20 tähän. I'm gonna count 3. Minä lasken And 3. if you don't put that money Jos here, et laita sitä rahaa, I'm gonna blow your head off. sun pää ei oo enää Put paikalla. the money here. Rahat sisään. He brought the whole wallet. Hän laittoi koko lompakon sisään. And I didn't say thank you to him. Enkä sanonut kiitosta hänelle. That Wilkinson was stupid? Oliko Wilkerson hölmö? No. Ei. That was ordered by the Holy Spirit. Se oli täysin Pyhän Hengen johtamaa. Because for the first time in my life I had done something good. Jos ensimmäistä kertaa elämässäni minä olin tehnyt jotakin hyvää. The game wanna take the money, run with the money. Ne jengiläiset halusivat lähteä juoksemaan rahojen kanssa. The whole basket was so packed. Se koko 5 baskets. 5 koria oli täysin täynnä. We didn't finish to collect the whole money. Me ei oltu edes päästy loppuun saakka keräämään. I look and I turn around and I look at the stage at Wilkerson. Minä käännyin takaisin ja katsoin sinne lavalle päin Wilkersonia. I know what you're thinking. Minä ajattelin, että nyt mä tiedän mitä sä ajattelet. I'm crazy. Ajattelin, että nyt mä oon hullu. I know what you're thinking. Minä tiedän, että sä... And I know what these people, those 2,000 people thinking. Minä tiedän, mitä nämä 2000 ihmistä ajattelee. You think I'm gonna steal the money, huh? Sä luulet, että mä tuun varastaa nämä rahat. I'm gonna teach you a lesson. Nyt aion opettaa sulle läksyn. I'm gonna give you every penny. Aion antaa sulle joka ikisen pennin. Come on, you guys, give me the bucket. Ja pojat, antakaa mulle ne korit. What you gonna do, Nicky? Mitä sä teet niillä? I'm gonna give the money to the preacher. Mä vien antamaan nämä rahat tuolle pastorille. Don't touch it. Don't take a penny. Älä ota yhtään se penniä sieltä. I'm gonna take it to that man. Minä vien sen tonne miehelle. I went upstairs. Minä kiipesin portaat ylös. And the kid went, hey, Nicky, yeah. Ja ihmiset sanoi siellä, rupes huutamaan Nickyä. Yeah. Here, the money. Sanoi, että tässä on rahat. Every penny. Joka ikinen penni. Wilkerson looked at me, he said, thank you. Wilkerson katsoi minua ja sanoi kiitoksia. I told him for nothing. Sorry. I told him for nothing. En sano, että ei mistään syystä. And then I turned. Käännyin pois. Nobody saw me. Kukaan ei nähnyt minua. David Wilkerson did not see me. David Wilkerson ei nähnyt minua. The gangs and the crowd cannot see me. Jengit eivät voineet nähdä minua. And I confess this. Ja todistan tämän. It happened so spontaneously. Se tapahtui niin yhtäkkiä. I was so happy. Olin niin onnellinen yhtäkkiä. So happy. Niin onnellinen. That I put my back against the wall. Että laitoin selkäni seinää vasten. And I was laughing. Ja aloin nauramaan. And I was talking to myself. Ja puhuin itsekseni. Hey, Nicky. Hei Nicky. You're a nice guy, man. Hyvä tyyppi kuule. Everybody think that you're bad. David luuli, että sä oot paha. But look what you did. Mut katso mitä sä teit. You're a good guy. Sä oot hyvä tyyppi, Nicky. You give the money to the preacher. Sä annoit rahat saarnaajalle. Yeah. Yeah. That was a setup. Se oli täysin järjestetty juttu. The Holy Spirit set me up. Pyhä henki oli Something is järjestetty. going to come down. Jotakin alkoi tulla. I wasn't expecting this. Minä en odottanut The tätä. whole place didn't expect this. Koko paikka ei odottanut tätä. That night, Sinä for iltana, the first time, ensimmäistä I kertaa, heard the gospel of Jesus Christ. kuulin Jeesuksen Kristuksen In 7 evankeliumia. minutes, 7 minuutissa. that man began to talk about Jesus. Tämä mies alkoi puhua The Jeesuksesta. first 5 minutes was boring. Ensimmäiset 5 minuuttia oli täysin pitkästyttävää. He was talking about a prostitute by the name of Mary Magdalene. Hän alkoi puhua prostituoidusta Mari Who Magdalenasta. cares for Mary Magdalene? Mitä väliä on Magdalan Maria? We have thousands of hookers or prostitutes here in New York. Meillä on New Yorkissa tuhansittain prostituoituja. And then he's talking about a demon possessed. Ja sitten hän puhuu jostakin A riipatusta. confrontation with Jesus. Ja Jeesuksen kanssa And here this kohtaamisen. guy was changed. Ja Jeesus muutti tämän ihmisen elämän. What that demon possessed have to do with me? Mitä sillä
pahan hengen valtaamalla We ihmisellä have thousands of demon-possessed people here in New York, Täällä on tuhansia riivattuja ihmisiä New Yorkissa. including myself. Minä mukaan luettuna. It was the last 2 minutes. Mutta se oli se viimeiset 2 minuuttia tämän saarnasta. And that was in no eternity, just 2 minutes. Ja se ei kestänyt ikuisuutta, se kesti 2 That minuuttia. man stole my mind, my imagination. Se mies otti kiinni minun ajatuksista. I went with him. Minä menin hänen kanssaan. And he took me to Jerusalem. Hän vei minut mielikuvituksessa I didn't know where Jerusalemiin. Jerusalem was. Minä en tiennyt, missä Jerusalem oli. And here he describing the crucifixions of Jesus Christ. Ja hän alkaa kuvailemaan Jeesuksen ristiinnaulitsemista. And when he was talking about the crucifixions of Jesus, Hän kertoi Jeesuksen ristiinnaulitsemisesta. I know about blood. Minä tiedän jotakin verestä. I know about violence. Minä tiedän jotakin, Because I was one of them. koska minä olin jotakin heistä. What they did to Jesus, Se mitä he tekivät it Jeesukselle was so väkivaltaa. violent. Se oli niin väkivaltaista. The way they humiliate him. Se millä he They nöyryyttivät jerk häntä. his beard. He ottivat They kiinni slapped hänestä. his holy face. He läimäyttivät hänen kasvojaan. Spit at him. Sylkivät hänen päälleen. Whip him. He ruoskivat häntä. And yet Jesus Christ didn't say nothing. Eikä Jeesus Kristus sanonut mitään. And the only word that came out from his mouth, it was there on the cross, forgive them. Ja ainoa mitä hän sanoi ristillä on, että anna heille In anteeksi. my mind I was thinking, Minä mietin he mielessäni. is a good man. Toi oli hyvä For the mies. first time raised in my mind, he is a good man. Ensimmäistä kertaa ajattelin, että hän oli hyvä mies. He deserves life. Hän ansaitsee elämän. I'm a bad guy. Minä olen paha I mies. deserve the electric chair. Minä olen ansainnut Why they have sähköpuolin. done this to Jesus? Miksi he tekevät tämän Jeesukselle? Then something strange happened. Sitten jotain outoa tapahtui. There was a dead silence all over that place. Koko siinä hallissa oli täysi hiljaisuus. Wilkerson started crying. Wilkerson alkaa itkemään. He said, crucify him. Ja sanoi, että hän ristiinnaulitsivat hänet. He's not dead. Hän ei kuollut. He's here in this room. Hän on täällä tässä He's huoneessa. alive. Hän elää. He's resurrected from the dead. Hän nousi kuolleista. That is the hope I came to give you. Se on se toivo, joka tuli That antamaan Jesus teille. loves you. Että Jeesus rakastaa teitä. And there something strange happened to me. Ja siinä jotakin outoa tapahtui I'm minulle. not going to go through explain everything. En halua käydä kaikkea sitä läpi. But then Israel, my friend, stood up. Mutta sitten minun kaverini Israel nousee seisomaan. Because David Wilkerson did something that I wasn't expecting. Koska David Wilkerson teki jotain odottamatonta. Before Israel stood up. Ennen kuin Israel nousi seisomaan. Because Wilkerson started searching for me until he found my eyes. Ja koska Wilkerson alkoi etsiä minua, kunnes hän tapasi minun silmäni. He asked me, Hän kysyi minulta. Nicky, can I pray for you? Hän kysyi, Nicky, saanko rukoilla Let me puolestasi? pray for you. Anna minä rukoile puolestasi. I moved my lips and my head. I'm not saying no. Minä nostin katseeni ja kielsin, pudistin päätäni ja olin sanomassa ei. It was Israel Mutta Israel, who screamed so loud. joka kiljui. I want that Jesus that you're talking about, preacher. Minä haluan sen Jeesuksen, josta sinä puhuit. I said, Israel, sit down. Sanoi Israel, istu Don't alas. make a fool of yourself. Älä tee itsestäsi hölmöä. They said, no, Nicky. Hän sanoi, että ei Nicky. I want you to come with me. Minä haluan, että tulet mun kanssa. No. Missä ei missään tapauksessa. I don't want to see that guy. En halua tavata tätä miestä. Nicky, Mä sanoin, Nicky, you're going to get killed. sinut tapetaan. We're going to get killed. Meidät tullaan tappamaan. This guy is light. Tämä kaveri on valoa. Let him pray for us. Anna hänen rukoilla meidän puolesta. I said, no, Israel, you go. Mä sanoin, että ei Israel, mene sinä. He said, no, I don't want to leave you. Ja Israel sanoi, että ei minä en jätä sua. I said, Israel, Mä sanoin, Israel, are you afraid to go by yourself? pelkäätkö mennä yksin? If you're afraid to go by yourself, Jos pelkäät mennä yksin, okay, I go with you. no sitten mä voin tulla sun kanssa. And I went with him. Ja menin Israelin kaveriksi. And 25 guys and their girlfriends and my girlfriend. 25 muuta mukaan luettuna minun tyttöystäväni. I wasn't expecting this, Minä en odottanut tätä. but I noticed
something beautiful was taking place. Mutta tiesin, että jotakin kaunista tapahtui. Now I can say it because I know it. Nyt minä voin sen kertoa, koska minä tiedän, mitä siinä tapahtui. Something very strange. Jotakin outoa. We wasn't expecting this. Me ei odotettu tätä. I saw it with my own eyes. Näin omin silmin. One by one. Yksi toisensa jälkeen. My friend from the gang began to go down on their knees. Yksi toisensa jälkeen minun jengikaverini jengistäni alkoivat mennä polvilleen. And they were crying so loud. Ja itkivät kovaa And their ääneen. girlfriend will hug them. Ja ihmiset tulivat ja And they halasivat were heitä. crying so hard. Ja itkivät heidän kanssaan. And that hit me wrong. Ja se jollakin tavalla se ei totun oikealta. I got so upset Minä suutuin, because I could not really relate to this. koska minä en voinut oikein tajuta, mitä In siinä the tapahtui. game, you don't supposed to cry. Jengissä sinun ei tule koskaan That itkeä. is a sign of weakness. Se on heikkouden merkki. You are not respect at all. Sinua ei kunnioiteta And ollenkaan. here, this bunch of criminals, Ja tässä tämä they rikollisjoukko. are crying and crying, He itkevät ja itkevät loud. ääneen, kovaan ääneen. And in that time, Ja sillä hetkellä I shook Israel. aloin Israelia ravistella. I told Israel, let's get out of here. Mä kysyin, että hei, nyt täytyy lähteä. Israel turned his face, Israel käänsi kasvonsa. and when I looked at him, Ja kun minä katsoin hänen kasvojaan, I couldn't believe it. en voinut uskoa sitä todeksi. He was drowned in tears. Hän oli itkenyt. I did it, Nicky. Hän sanoi, että minä tein sen, Nicky. You did what? Mä kysyin, mitä sä teit? I gave my life to Jesus. Minä annoin elämäni Jeesukselle. I asked him, did you believe in that? Kysyin häneltä, että uskotko sinä Are tähän? you going to follow this crazy guy? Ajatko sinä seurata tätä hullua kaveria? If you feel that way, that's cool. Jos sä ajattelet niin, se on ihan okei. I didn't know what to do. En tiennyt, mitä olisin tehnyt. I really, for the first time, Ensimmäistä kertaa loneliness began to grow inside of me. yksinäisyys alkoi vallata minua. I still hear the guy crying so loud and asking God for forgiveness. Edelleen kuulin, kuinka muut itkivät ja pyysivät anteeksi syyttäjää. And Israel was sobbing beside me. Ja Israel itkee minun rintaani vasten. And then I remember that I started kicking the floor with my shoes. Sitten aloin potkimaan kengillä. And kicking them hard. Potkin kovaa, So I can distract myself. että pystyn tekemään jotakin muuta. But then I began to fight something that was coming right here from my stomach. Mutta sitten aloin tappelemaan jotakin vastaan, joka tuntui nousevan sieltä minun It was like vatsastani. a knife that will penetrate my stomach. Se oli niin kuin veitsi, joka And the minun pain vatsaan was nostui. strong. Ja se kipu oli kovaa. It was going all the way up into my heart. Ja se nousi minun sydämeeni. And my heart was pumping so Ja fast. minun sydämeni alkoi pumppaamaan And in kovasti. that moment, Ja siinä hetkessä I start fighting, I'm fighting. lopetin tappelemasta ja tappelemasta. No. Ei. No, I will do this. Minä en aio tehdä tätä. No, I don't believe in En this. usko tähän. And I was still kicking that floor. Ja poljin sitä lattiaa. And it was one of the biggest fights of my life. Ja se oli yksi suurimmista taisteluista elämässä. I wish it was a physical, Se oli fyysinen, because I have a time to defend myself. koska minulla oli aikaa suojella itseäni. This was invisible. Tämä oli näkymätöntä, en pystynyt suojautumaan. Silent tears began to come down from my eyes. Hiljaiset kyyneleet alkoivat virrata silmistäni. And more tears. Ja lisää kyyneleitä. And they were hitting the floor. Ja ne osuivat siihen lattiaan. And I was shaking. Minä aloin täristä. I was choked up with pain. Ja se kipu tuntui kurkussani kuristavalta. And then I just fall on my knees. Se meni polvilleni. The biggest humiliation of my life. Suurin, nöyryyttävin hetki elämässäni. Crying in front of my gang. Itkeä jengini edessä. I'm falling on my knees. Ja tipahtaa polvilleni. And I remember I was so torn apart. I was so hurt. Ja muistan, että oli niin rikki revitty. And I knew it was a heavy, different pain. Tiesin, että se oli erilaista kipua. Then Wilkerson
just screamed at me. Kuin Wilkersonin huutaminen. He said, Nicky, Hän sanoi minulle, Nicky, he's all over you. se on sinun ympärillä. Jesus is all over you, Nicky. Jeesus on sinun ympärilläsi, And Nicky. David was crying so much. Ja David itkee. Let her go, Nicky. Hän sanoi, että anna mennä. Ask him to help you. Pyydä häntä auttamaan sinua. And that was the first time Ja se oli ensimmäinen kerta, that I became vulnerable to something. että minusta tuntui joltakin. I didn't have no idea about love anymore. Minulla ei ollut mitään kuvaa rakkaudesta. But I have a question. Minulla on kysymys. And you know what? Tiedätkö mitä? I was so scared. Minua pelotti. Now I was confronted with reality. Nyt minua joudun tekemään todellisuuden I kanssa. was so afraid to say what I want to say. Minua pelotti sanoa se, mitä minun täytyy sanoa. I became so vulnerable Minusta tuli jollakin tavalla niin to avoin. something that I didn't see. Jollekin, jota minä en pystynyt näkemään. But I can feel him. Mutta saatoin tuntea hänet. But this question was in my mind. Mutta tämä kysymys oli minun And mielessä. that's the reason I was scared. Ja se oli se, minkä takia minä olin peloissa. I flashed back to my childhood Minulla oli lapsuudestani muistoja. and to hear the voice of my mother. Kuulin äitini äänen. And now I'm here in the presence of God. Ja nyt olen täällä Jumalan I läsnäolossa. don't know who Jesus Christ En is. minä tiedä, kuka Jeesus Kristus on. And here I have this question. Ja hänellä oli tämä kysymys. And I don't want to be rejected. Enkä minä halua tulla That's jälleen the reason hylätyksi. I was afraid. Sitä minä pelkäsin. I don't want Jesus to tell me, no, you're too bad, you're ugly. En halunnut, että Jeesus sanoisi minulle, ei sinä olet liian ruma, sinä olet liian paha. But I found myself to talk. Mutta minä löysin itseni puhumasta. And I say this. Ja sanoin tämän. I don't know who you are, Jesus Christ. Jeesus Kristus, en tiedä kuka sinä olet. This man say that you love me. Tämä mies sanoi, että sinä rakastat minua. I don't know if you are all. En tiedä sinua en tunne sinua ollenkaan. I am not looking for you. En ole etsinyt sinua. But why I'm hurting? Mutta miksi minua Why you hurting me? Miksi sinä satutat minua? In that moment, Siinä hetkessä, when I just told the truth to Jesus, kun kerroin Jeesukselle totuuden, something different started happening. jotakin alkoi tapahtua. And that soul been softly. Minun itkeminen päättyi. And then I began to say the things that God wanted me to Ja say. sitten aloin sanoa asioita, että Jumala halusi minun sanovan. Sorry wasn't enough. Anteeksi ei riittänyt. I just asked Jesus, please forgive me. Pyysin ja sanoin Jeesukselta, anna minulle anteeksi. Forgive me. Anna anteeksi. Now I'm screaming. Ja sitten minä aloin huutamaan sen. Forgive me, please. Anna minulle anteeksi, ole niin I hyvä. don't care about my enemies. En välitä I don't vihollisista. care about the gang. En välitä I jengistä. don't care about those 2,000 people. En välitä niistä Now it's 2,000. between Jesus and myself. Tää on Jeesus ja Forgive minä. me. Anna minulle anteeksi. Help me, please. Ota minut. Help me. Auta minua. I need help. Tarvitsen apua. And he embraced me. Ja hän otti minut syliinsä. And he kissed my heart that was in pain. Ja hän suuteli minun sydäntäni, joka oli täynnä tuskaa. He kissed my heart Hän suuteli sydäntäni with forgiveness. anteeksi antamuksella. And that night, Ja sinä yönä I asked him to come into my heart. pyysin, että hän tulee sydämeeni asumaan. And I changed my weapon for a Bible. Ja minä vaihdoin aseen Raamattuun. That night, Sinä yönä I was free like a bird. olin vapaa kuin taivaan lintu. Now I can fly and I'm free and nothing gonna hold me down. Nyt pystyin lentämään ja mikään ei voinut pitää minua Jesus maassa. have changed my life. Jeesus oli muuttanut And elämäni. because Jesus changed my Ja life, koska Jeesus muutti He elämäni, broke the curse in my family. hän mursi sen kirouksen perheeni yltä. My mother gave her heart to Jesus. Minun äitini antoi elämänsä My mother Jeesukselle. brought my father to Jesus. Minun äitini johdatti isäni Tell me my Jeesuksen brother luokse. gave the heart to Jesus. Minun veljeni antoi 3
minun tänä päivänä I saada am not niitä. happy human being in this earth. Minä en ansainnut sitä. I love Jesus Christ with all my heart. Minä rakastan Jeesusta koko sydämestäni. I am no a chicken, a coward to say minä en I ole love Jesus. pelkuri, minä uskallan tunnustaa, että minä rakastan Jeesusta. And you know the blessing that he broke the curse Ja tiedätkö se siunaus, kun hän mursi sen kirouksen in my family? minun perheessäni. And he had to take that gang leader and change him Ja hänen täytyy ottaa se jengi ja muuttaa se. to bring Jesus to my family? Tuodakseen Jeesuksen siihen minun perheeseen. What a gift from heaven. Mikä lahja taivaasta. Jesus Christ. Jeesus Kristus. And I'm going to challenge you right now. Nyt haluan haastaa sinua. I didn't come over here to entertain you. En tiedä mitä sinä tänä iltana ajattelet. Because that hurt. Minua sattui. I came to tell you that Jesus loves you. Mutta tuli kertomaan sinulle, että Jeesus rakastaa sinua. And I know some of you might think I know what is coming. Tiedän, että jotkut teistä ajattelet, että tiedät mitä tulee tapahtumaan. I came to hear this story, now I can leave. Mä tulin kertomaan tämän kertomuksen, nyt voin lähteä. Leave the way you came in. Lähtisitkö sinä samalla tavalla kuin tulit sisälle? You want to live that way? Haluatko lähteä tosiaankin samalla tavalla muuttumattomana takaisin? What I'm telling you is this. Se mitä sanon sulle tänään on tässä. If Jesus Christ changed Nicky Cruz, Jos Jeesus Kristus muutti Nicky Cruzin, he can change you too. hän voi muuttaa myös sinut. If Jesus Christ forgave me, Jos Jeesus antoi minulle anteeksi, he can forgive you too. hän voi antaa sulle anteeksi. He broke all the chains and shackle of my life of all the habits. Hän mursi minun elämäni yltä kaikki synnin kahleet ja tavat. He can do that. Hän voi tehdä sen sinun elämässäsi myös. What a blessing. Mikä mahtava siunaus. Give me this synthesizer for this one. I'm gonna ask you this. I'm gonna challenge you. Haluan kysyä sinulta tämän yhden kysymyksen, haastaa sinua. It's my last statement in this city because I'm gonna say goodbye to Finland. Tämä on minun viimeinen kertani, jolloin sanon tämän tässä kaupungissa, koska kohta hyvästelen Suomea. And when I get into that airplane, Kun nousen siihen lentokoneeseen, no regrets. ei minkään näköisiä katumuksia. I really did my best. Minä uskon ja haluan tehdä parhaani. I became vulnerable to you. Minä tulin tänne kertomaan sinulle. I have put my heart in your hands. Olen laittanut oman sydämeni nyt sinun käsiisi. I hope that you can feel it. Toivottavasti voit kokea sen. How much Jesus loves you. Sen kuinka paljon Jeesus rakastaa sinua. I want to challenge you to come forward to say, Nicky, I want that Jesus that changed my life. I am not going to hide in the religious things in my life anymore. Haluan, että sinä nouset kohta paikaltasi ja tulet tänne eteen ja sanot, Nicky, minä haluan kohdata sen saman Jeesuksen, joka muutti sinut. En halua sitä uskonnollisuutta. And it will be maybe so hard for you in front of these people to make that step. Voi olla, että sinusta tuntuu, että se on liian vaikea tehdä tämä näiden ihmisten edessä. Don't look for the first one who's going to be the first one who's going to come forward. Se on jännittävää ainoastaan ensimmäiselle, joka tulee ensimmäisenä. Let me see who's going to be the first Voit one. ruveta katselemaan ympärissä, koska mistähän tulee se ensimmäinen. Chicken. Pelkuri. Happy heart to come and give your heart to Jesus. Everybody standing. Pyydän, että nostaa kaikki seisomaan. Voit lähteä liikkeelle sieltä. Okay, you guys take your instrument and everything. You be
Beautiful. Just come and don't be afraid. Don't be Älä afraid. pelkää. Lähde liikkeelle sieltä paikalta, jos haluat kohdata Jeesuksen. Don't start looking around. Just come. Älä ala katselemaan Forget about the people. Unohda ihmiset. Forget about the people. Unohda ihmiset. It's between you and God. Tämä on sinun ja Jumalan välillä. Are you afraid? Pelkäätkö sinä? Beautiful. That's right. Come. Tule.